Mikä ei ole ärsyttävämpää kuin lähteä kalalle ja oma kalakaappi on aivan sekaisin. Mulla on muutossa asti ollut se ongelma, että tämä kyseinen kaappi on ollut ihan niin kuin semmoinen täyspommi, niin nyt oli tehtävä sille jotain. Pari hyllyä ja koukkuja, niitä oli ihan erilainen. Ylhäällä mulla on tuolla vaan kelat, tuolla on kaikkea tarviketta, leikaria, lukkoa, renkulaa, koukkuu, mitä liian vähän tyhjiä rasioita, kun lähtee kalalle, tuosta voi ottaa. Ja sitten pakkeja, vaaput, lusikot, työkaluja ja pikkuvaappuja. Sitten kesäajan tuo kulmassa on vaan pilkkijuttuja tämmöisessä pöntössä. Takana näkyy järjestyksessä perhovavat. Tuossa seinustalla on nojaamassa noin mun virvelit, mitä mä käytän aktiivisesti. Sitten kun mennään tänne alas, niin siellä on sitten jikiä ja hauelle kumilötkyä ja lippaa ja mitä liian kaikkea rasioissa. Et sieltä on helppo ottaa. Ja toki eihän mun kaikki kalavehkeet nyt tämmöiseen pieneen kaappiin mahu. Mulla on varastossa sitten kelluntarenkaat ja pilkkiahkiot ja mitkä nyt ei asuntoon mahu, kun mä asun kerrostalossa. Ja sitten myös löytyy haavit sieltä ja matonkia ja mitä liian kaikki jotain vanhoja vapoja sun muita. Mutta sitten perhokalastuksen puolelta mulla on itse asiassa tuolla yläkaapissa siellä mun perhosidontavälineet ja perho nämä rasiat, missä on perhot. Tuolla mulla on kaikuluotain ja sitten kelluntarenkaaseen ne laukut, mihin mä aina pakkaan tavarat. Ja sitten tuo toisessa huoneessa, niin siellä on kaikkea kalastusta, myös laukkua, mihin voi ottaa rasioita ja kahluvarusteet ja tällaista. Että vähän on siellä sun täällä, mutta tämä pientavara nyt on ainakin järjestyksessä ja tästä on hyvä mennä eteenpäin. Moro!